Kello on siis joku 5 illalla ja mä en oo tehnyt mitään muuta kuin kattonut somea. Sainkin sitten lämmintä mehua. Mehukattia lämmitettynä. Söin just äsken sipsiä ja suklaata ja katson vanhoja salkkareita YouTubesta. Mä siis rakastan Salkkarit-sarjaa ja katson sitä joka viikonloppu melkein. Eli katon joka viikon jaksot perjantaisin. Lähes aina perjantaisin, mutta pyrin tosiaan katsomaan aina, jos on mahdollista, niin ne jaksot, koska oikeesti se on aivan paras sarja. Mutta sit jos mä oon jonkun sukulaisen tai ystävän luona, esimerkiksi yökylässä, niin mä en halua silloin katsoa niitä, koska mä en halua viedä sitä meidän yhteistä aikaa siihen sarjaan ja mun katsomiseen, vaan mä haluan katsoa ne sitten yleensä yksin. Koska mä rakastan myös omaa aikaa, joten Salatut elämät-sarjan katsominen mulle on sitä omaa aikaa.